Onko sinulla vaikeuksia matikan kanssa? Oletko suoraan sanottuna ihan paska? Etkö kykene laskemaan yhtäkään laskua ilman opettajan apua? Shut the fuck up! No onneksesi meillä on keksitty ratkaistu hyllin biolaboratoriossa. Esittelyssä Asian Dynamite 9000. Asian Dynamite 9000 laskee kaikki ongelmasi, se ratkaisee kaikki laskusi ja tekee sinun suoristasi suoria. Tässä ovat seuraavaksi tyytyväisiä asiakkaitamme. Asian Dynamite se akun uufi ja äijähe vaan kalkulator uufi ja anoo vahvupukua aavina. Warahadin maskaxa ku xanuunaysa wax ma suubinaysid nothing ma amad waxa ku soo diree dhaqso suubina xafada aad wax ma suubinaysid wallahi aad ma ha wallahi qof baa u baahan wax ma suubinaysid taajid nolosha ku fudeene wax ma suubinaysid tuunta abi laa dafiq ana Ja eikä siinä vielä kaikki, jos tilaat nyt, saat mukaan Asian Dynamite 9000.2. Yhdessä he ratkaisevat kaikki ongelmasi. No mitä odotat? Laita tietokone päälle ja taipaa www.viemmerahasi.fi.